moi kaikille ja tervetuloa mun ja Tonin videopäiväkirjan seuraan. Ja tällä kertaa me ollaan tuolla Italiaan kuuluvalla Sardinian saarella, missä kurvailtiin taas vähän MM-rallia. Otetaan tämä heti videopäiväkirjan alkuun ihan tuommoinen perinteinen hotelliin tutustuminen ja hypätään sieltä suoraan jo torstai-iltaan ja mennään hotellilta seremonial starttiin. Ja se hotelli näyttää siis niin kuin tältä. Tämä alue, tämä on tuttu. Mä asuin tässä itse asiassa 2006, kun olin tämä rallis viimeksi. Tällä kertaa pääsi käymään niin, että tässä on kaksi hotellihuoneen numeroa, niin kuin näkyy. Tämä on tämmöinen villa, tämä ei ole niin kuin hotellihuone. Tai hotellihan tämä on, mutta siis se on niin kuin perinteinen. Tästä aukeaa kahdet ovet. Ja tässä ensimmäisessä huoneessa asuu Te Gardenmeister. Buongiorno. Giorno. Käviks tässä nyt taas silleen tonne, että mulla on isompi huone? No vähän. Niin, mutta nämä ymmärtää, nämä paikalliset. Ja tässä on sit mun huone. No tää vähän jo isompi käytämättä. Nyt rupes olla sata. Terve. Rupesko? Joo. Täällä ei ole mikään hyvä keli nimittäin. Joo, nyt tulee tosiaan vettä. Sehän me voidaan mennä tarkistaa tästä. Kommentaan tää ovi auki ja painetaan tähän meidän terassille. Ja vettähän täällä tulee. Ei se mitään. Antaa vettä tulla, ei se haittaa. Tuolla on muuten huoltoparkki. Tuolla. Menee nyt vähän rososeksi, mutta se on siis ton valkoisen ison talon takana sijaitsee huoltoparkki, joten sijainti meillä on ihan makea. Uusi paita vai? Oh, tällä tuli jo. Ei mitään muistikuvia. Oh, kiitos Juho Vuoriselle. Ei se mitään, me voidaan noin. Semmosta sattuu. On tässä. Noin ulkomaalaiset on käsittääkseni tässä videopäiväkirjassa kirjoillut ihan riittävästi, että toi niin. Keli on muuten ihan hyvä. Keli on hyvä nyt, mutta vähän oli sateen uhkaa viikonlopuksi tossa. Toivottavasti oikeastaan sataisikin, se tuisi vähän mielenkiintoista. Niin. Siinä tapauksessa, että ollaan kisassa mukana. No ilman. Koska jos ollaan kisassa ulkona, niin siinä kohtaa tää sade ei niin kuin ole. Mutta nyt me kyllä ollaan kisassa mukana. Me ollaan päätetty ajaa tää ralli läpi ilman keskeytystä. Kohta lähdetään tonne itse asiassa tarkkaan sanoen tonne päin. Siellä on toi ceremonial start ja siitä sitten lisää. Peachy, look at that boat. Yeah, I just came from it. It's yours. It took me a while before I got it reversing back in there, but yeah. Oh, it's parked and it's there. Meikäläisen vene. PG kyllä väitti sitä jo ihan hetki sitten omaksi. Se valehtelee. Niin. Ruskea lehmä valehtelee. Navigatota Jarmo Litinen. You have to go on this way, just wait. Invitiamo. Kun päästiin takaisin Euroopan mantereelle, niin meilläkin oli vähän tiimissä tullut uudistuksia. Me oltiin saatu hieno uusi tommonen hospitality tonne huoltoparkkialueella ja uudet hienot bussit ja systeemit. Täällä on meidän Susan tekee hommia oppisessa, mutta sitä ei saa häiritä, niin me mennään pois. Suuttuu mulle muut. Tää on hieno tää bussi, tää on nyt ensimmäistä kertaa meillä. Tosi makea. Tossa mä voin pitää kaikki neuvotteluja. Kaiken näköisiä neuvotteluja. Kyllä tää on kaupissa sinne väliin. Niin. Siis Toni näyttää nyt mitä toi kansi laitetaan paikalle. Tosta ruuasta. Täällä siis syödään Video. Dille dag book. Käydään katsoa mitä tapahtuu täällä. Tää on lehdistöpuoli. Täällä tää meidän käkkäräpää painelee espressoa. Tai siis tekee, tarkoitan. Thank you.
technical problem nyt.